Anteeksi vain sen verran, mitä ei pidä tehdä. Vaikka kuulla tahtoisin ne sanat, jotka kertoisivat paikat, joihin pitäisi mennä. Odottamisesta ei tuu mitään, kyllähän kristityn pitää tietä näyttää kotiin. Pitäisikö nousta ylös, kun ei tunnu yhtä siltä, niinkö tämä tarkoitettiin? Vaikeaa. Siis katse eteenpäin, mennään tästä näin, voimat ehtyneet ja täysin turhauttavaa alkaa sama uudestaan. Ei pysty edempään, ei tyydy vähempään, kun tulos on niin kaukana ja totuus kielletään. Miksi minä uskovainen olin kovin taipuvainen kiirehtien lähtemään matkaan? Oikeassa olin niitä paatuneeksi kutsun, jotka alkoivatkin hangata vastaan.